Siellä on nyt tommonen vähän aurinkoisempi päivä ja eilen oli semmonen aika harmaa. Ja ajattelin, että siellä olisi nyt hyvä päivä tehdä uusi videotesti näillä kameroilla, että nähdään vähän millaista tulee sitten kirkkaalla ilmalla. No, molemmat kamerat on ihan automaatilla ja korkeimmalla resolutionilla. Ja tuo toinenhan tosiaan on videokamera ja tuo toinen on vaan toi taskukamera. Et ei ne nyt ihan voi silleen vertailla ehkä, mutta jokainen voi sitten tehdä omat mielipiteensä tai arvostelunsa kummasta tykkää. Noilla molemmilla on käyttöönsä. Tuo toinen toimii toisiin hommiin paremmin ja tuo toinen on kätevämpi toisiin. Et noita kahta mä yleensä käytän. Niin kuin monet on huomannut videoista, että tuossa Canonissa on vähän erilainen ääni, että se ääni vaihtuu, niin silloin on eri kamera. Tosiaan, katsotaan millaista noilla tulee vertaillaan vähän ja jokainen sitten tekee omat päätöksensä.